Tule nyt tää. Älä nyt jaksaa vittu, tule. Ihme pellely, äijä luulee, että sä kännys. No niin. Ota nyt oksit, siinä on ne kengänjäljet valmiina siinä vieressä. No me mennään. Joo, moro. Nähdään. Ei, mut kyllä se on meiltä kiinni jo. Mut jos et tule bussi, niin meidän sun tölkkeisiin, että sä pääset kaupasta Ruskon keskustassa hakemaan. No niin, tule nyt äkkiä ylös sieltä. Ota siis oksasta kiinni. Ei katkee, kun sä luulet vaan. No niin, nyt kunnon maasturit vai alkaa? No kyllä sen aika venältä. Tule nyt. Yritä edes. Yritä nyt. Joo, no me lähdetään nyt sitten. No tule nyt vittu koko päivä. Hei! Bussimatka maksaa kohta 4,80 ja sul se on ainakin 14 €. Me käydään sitä nurmikkoa pitkin, se hiekka kato luisuu kenkiä alta. Ei vittu sentään. Reissumies. Noniin, tosta se lähtee, kato, jatkat samaan tahtiin. Setämies. Kato, puu pelasti sut. Noniin, kato, ihmisetkin nauraa sulla. Asta mulla.